Kurkkunmäki 3-4-2 rajalla 1-3 Pihlajamäki 7-2-3-1 tässä muutamia kaltaa tulee vielä koski. Ottamaan vauhtiin pois, siinä olisi paita kutsunut takan tarkkaan. Kärkeenmenon rajalla, kakkospaikallaan Pihlajanmäki. Ja kukas on kolmantena? Enää ei ole Pihlajanmäki kakkospaikalla, vaan kakkoseksi on noussut. Meillä on jää neljä, eli Laapotti. Laapotti on kakkosena ja Mitsubishi kuljettaja on finaali paikalla. Siellä 3-4 paikalla tässä vaiheessa. Kakkomäki, Pihlajanmäki viidentenä, kutospaikalla rajalla. Ja seiska paikalla on Koski. Kolmas paikka vaihtuu tai sitten ei. Siinä mennään ihan omaan mihinansa vai mennäänkö 149. Kukkumäki pyörähtelee edelleen kärjessä. Laapotti kolmantena tässä vaiheessa on Laine. Ja Laine takana nelospaikalla. Sen jälkeen tulee Koski. Yhden pykälän noussut ylöspäin, se ei niitä vielä tässä vaiheessa viiden nipussa olisi ehdottomasti oltava. Se takaa jatkopaikan. Numerolla 1, viime vuoden voittaja, rajalla menee A-finaaliin, B-finaaliin 4-4. Laatoppi, C-finaaliin, Mitsubishi kuljettaja 127, Laine 9-4, rajalla menee sijoitusta 2-4, sijoitusta 1, menee numerolla 1, Pihlajanmäki.